No hei, parallaa taas. Tämmönen pikainen Afrikan kukkapallo katsaus. Eli nyt mulla on tämmönen vaihe tässä menossa. Eli 2-5 kulmiota ja molemmat on ympyröity 6 kulmiolla. Eli tää rupeaa tästä pikkuhiljaa menemään niin kuin pallon muotoon melkeinpä. Eli periaatteessa jos mietitään, niin seuraava. Missä tuolla? Seuraava 5 kulmio voisi tulla tohon. Ja toinen 5 kulmio esimerkiksi tonne. Niin silleen kun ajattelee, niin sitä voi miettiä myös, että jokaisessa 6 kulmiossa on 3-5 kulmiota kiinni. Eli tohon tulee YKK. Tohon tulee YKK. Ja tohon tulee YKK, tohon tulee YKK, tähän tulee 1, 2, 3, näin. Niin, kunhan jokainen 5 kulmio on 6 kulmioiden ympäröimänä ja jokainen 6 kulmio ottaa kiinni 3-5 kulmioon, niin silloin siitä periaatteessa tulee pallo, mutta tässä vaiheessa ollaan nyt tässä ja nyt taas vähän virkkaillaan eteenpäin. Tosiaan tohon tulee sitten niinku toi, tänne tulee toi ja sitten tonne tulee. Tuo tulee tonne ja siihen tukka. Tuo tulee siis niinku noin. Mutta Afrikan kukkapallon virkkaamiset jatkuu tosiaan. Tää nyt on ihan hyvää puuhastelua tälle ajalle. Ja huomenna jatkuu uusilla videoilla. Katsotaan mitä uutta ja kivaa keksitään. Tai mitään uutta, mutta on mulla vähän jotain. Mitä esitellä, mitä höpötellä teille. Mutta huomenna nähdään ja pallon virkkaus jatkuu. Moi moi!